Moikka! Te olette toivonut tosi paljon videoita Sabinan kanssa ja tänään me kuvataan teille video, jossa Sabina saa kaiken mitä haluaa yhdellä tietyllä värillä. Ja meillä on täällä tällainen värisuora, missä Sabina saa kohta arvoa itsellensä värin. Ja kaikki syötävät, juotavat, shoppailut, ihan mitä ikinä tahansa Sabina haluaa tekemiset, niin tällä tietyllä värillä saa kaiken mitä se ikinä haluaa. Mitkä on sun fiilikset? Aika kivaa. Minkä värin sä toivoisit, että täältä tulisi? Punainen tai sininen oikeastaan. Miksi punainen? Koska mansikat on punaisia, eikö niin? Joo. Okei, onko sä valmis valitsemaan? Kyllä, kyllä. Hei, laittakaa peukut pystyt tällä videolla, jos te haluaisitte tämän tyylisiä videoita lisää. Niin mehän kuvataan, koska värejä riittää! Okei, Sabina, minne sä haluat ensimmäisenä? Mennään vaikka ulotressiin. Eli vaatekauppaan? Joo. Meillä on myös Sabinan isoveli William mukana, Viltsu the man. Kyllä, boss man. Okei, eli ensimmäisenä katsomaan ruskeita vaatteita. Mä löysin sulle. No joo, just. Oikeesti? Jaa, mun mielestä joo, mä en tiedä, se mun mielestä oli tällainen. Ei, se on hieno, ota se. Ei. Löytyykö? No niin, alkoi löytymään. Haluatko sä kokeilla tätäkin? Joo. Ja mikä muu? Mikä tää? Nää. Nää. Tässä on näitä. Nää. It's close. Ja mitäs se velipoika sieltä ja boksereita ja sukkia niin, että lähtee. What? Mun onnekseni täällä ei ihan kauheasti ollut ruskeita. Ruskeita vaatteita, onks tossa kolme ja sitten toi piikin huppari. No niin. Hello. Oi. Yes, yes. Paljon se maksaa? Onko se liian pieni? No, S voisi olla parempi. No niin, ja sitten seuraava. Ui. Onko sä haluat? Loppi. Paljon maksaa? En mä tiedä. En minä tiedä. Niin haluatko kokeilla sitä, niin katsotaan sitten. Toi on 110 euroa. 110 euroa? Niin. Ja silti meni naulakkoon tyytyväisenä. Ovet menee ilmeisesti kiinni ja kassalle sitten. No niin. Okei, tässä on M-koko. Kumman sä haluat, XS vai M? Tykkääks sä vähän löysemmistä vai? No löysemmä toki, mutta tää on vähän liian iso, niin mä otan XS. Okei. Okay. Aha, katoha. Toi on makee. Hyvin löysit itsellesi tuotteen, ostaksä kassin? Woohoo! Rip-patun massit, mitäs nytte? Vaikka kosmetiikkaa. Täällä Hangon kävelykadulla me etsimme nyt jotain kosmetiikkaliikettä, kuulemme. Mä en tiedä, että onks täällä. Onks se, aha, okei. Okay. Sinikulma. Sinikulma? Onko sinulla pulma? Elikkä jotain hajuvettä täällä nytten etsitään. Tää on onneksi kaikki niin värikkäät purkkeja, että... Ei taida löytyä. Sabina haluaa itsellesi siis hajuveden, niin tämä on kuulemma nyt sitten ruskea. Itse sanoisin, että tämä on bronssi, mutta... William, onko se sun mielestä ruskea? Ohas se. Tämä on nyt kuulemma ruskea, niin tällainen Bruno Banani. Eikö se ruskea? Ei, se on keltainen. Sabina täällä manaa sitä, että se ei saanut keltaista väriä. Joo, nää on tosi hyvän tuoksuisia, mulla on tämmönen kanssa. No niin Sabina, nyt on nostettu uusi hajuvesi sinulle. Mitkä on fiilikset? Väri taas lähtee Viljamin lompakosta pois. Aha. Seuraavaksi mennään kuulemma ruokakauppaan ja hakemaan Sabinan lempparita kookospalloja. Sabina juosi tänne hakemaan kookospalloja ja ne on kaikki mennyt. Ei. No, joo, ne on siirtäneet jonnekin. Onko varma? Joo. Mua verras kokos tänne. I am gonna find you, my sweetie. My sweetie. Just there, my. Ota mämmiä. Hyi, lopeta jo. Ota mämmiä, mämmiä on hyvä. Sä luulit, että nää oli niitä. Voi, no on loppu. Oi, oi. Oikeesti, mä itkeen. Kuka sieltä kävenee masentuneena? Ei ollut kokospalloja. No mitä sä sitten otat? Kuka on sun? Ota pääsiäismuna. Mitä veikkaat, että se tuo sieltä? Kakku, no niin. Kakku. Daim-kakku. Okei. Okay. Se on ruskeeta. Se on ruskeeta. Näitä vaikka kindermunia. Ei no kindermunia, no marabumunia. Marabumunia. Ruskeeta kakauta. William on sitä mieltä, että tämä ei ole ruskeeta. Kato. On se ruskeeta. On se ruskeeta.
Can't you see? On, on! Kyllä se on ruskeeta. Se on ruskeeta. Siis mähän saan viikon karkit täällä. Tässä on tämänhetkiset ostokset. Ja sitten siirryttiin irtokarkkihyllylle. No on siis tosi hyvin. Aistaa kyllä vit. Noniin, mitäs kaikkea sulla nyt on siellä? Viikonkarkit ja vähän kakkuu. Täällä käydään tällä hetkellä kaupan kosmetiikkoja läpi. Kosmetiikkoja. Väliaikatiedot olemme saapuneet meille ja nyt esitellään mitä kaikkea ollaan ostettu. Tosissaan lähti messiin tämä Peak Performancein huppari. Tällainen, mitä siihen sanotaan? Tai niin siis mikä se on? Tällainen ruskea neule. Ja sitten oli vielä toi ruskea mekko. Ruskea mekko. Sabina malttamattomana on avannut täällä Daim-kakun. Sitten täällä oli vähän irttareita, kaakaota, lionpatukka. Sitten oli tämä Bruno Banaanin hajuvesi. Onko se taas maista? Sitten kokista. Pääsiäismunia. Tällaista. Mä istun ihan kohdalla, jos syön muuta kakkuun tuolla. Oikeasti? Miksi? Miten se on hyvä? Sillä penkillä vai? Joo. Ootko sä saanut uuden TikTokille? Mikä se on? Sabina 2A:lla, Fyrkvist 2D:llä. Käykää hei seuraamaan Sabina 2A:lla, Fyrkvist 2D:llä. Siis pyyhkäsitkö sä ihan oikeasti sun valkoiseen paitaan just ne ruskeat niin suklaat siitä? Ethän sä voi noin tehdä. No joo. Hei, mun poni on ruskea. Minä ratsastamaan. Samakset siis. Ratsastamaan? Joo. Sindra leikkii täällä tollasen edellisen videon Hello Kitty -autolla. Jos te ette vielä käynyt katsoa sitä videoa, niin mä voin laittaa linkin. Tai! Suoraan varpa. No! Anna veljellekin. Mitä tää toi? No tää on sua, se lajun onkin ihan mun. Kuule söpöli, niin kuvattaisiko me sun kanssa video, että vaihdetaan näidit ikuisesti? Ja sitten seuraava patukka. Miten sä jaksat noin paljon suklaata syödä? Mä en tiedä. Se kattoi mahapullolla, että missä minun patukka on. Mikä? Kuka? Niin. Joo, mulla ei ole mitään enää. Ei oo. Niin, ei oo. Ei oo mitään enää. Syö sen jo. Mullakin on oma vauva. Sen tukka on vaan vähän räjähtänyt. Sabina sai varattua ratsastustunnin. Oliko Sabina kello 5:ltä? Joo. Niin, 1,5 tuntia, niin sitten lähdetään sinne. Itse en aio hypätä hepan selkään, mutta tuu katsomaan. Meidän pitää olla siellä kello 5. Eikö se ole ihanaa, kun sisko antaa sullekin? Sindra oli siivoamassa kuulemma sen huonetta. Mä katsoin, mitä se on kuunnellut siellä. Sillä on ollut beast mode päällä siellä. Jutski kysyi Sabinalta, että miksi sä pyytänyt tätä, että tää on ruskea. Mutta valitettavasti tämä on harmaa. No, mähän voi kysyä, että sulta koiras. Tämä on harmaa. Ruskea. Harmaa. Pian me lähdetään ratsastamaan. Yes. Yes. Ruskealla hevosella. Onneksi kysyt vaan ratsastustunni, etkä pyytänyt itse hevosta. Te olette kysynyt tosi paljon, että kuka on Sabinan äiti, niin tässä Mikaela, mun isosisko. Moi moi. Niin joo, siinä se on. Vaikka mä oon asunut Hangossa, niin mä en ole koskaan käynyt Hangon hevostaalilla. Oli nyt kiva. Kiva nähdä, minkälainen se on. Ole tulossa. Mitä? Olisiko siellä pah... Sä et tiedä, mitä se on haise. No ei kai siellä niin pahalta haise. Jos haisaa siinä, niin... No niin, mene sisään. Pääsikö säkin silittämään hevosta? Ei mitään. Kirkoti! Tuolla on aika lyhyt latu, pitää vastata. Täällä mistuskellaan viltin alla. Emmi, Jenu, oot sä Miinan olisi vähän?
Nu ska vi baka mokkaryttor. Jahas, meillä on näköjään apuri tulossa. Jee saamaan meitä. Ja ingen häst. Vad ska vi göra nu? Vad gör vi nu? Nej. Nyt siellä on 5 kananmunaa. Siinä pitää olla 3 kananmunaa. 3 kananmunaa. Siellä on 5 nyt. No perhana poista 2. Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra nu? Vad gör vi nu? 1 muna. Vad ska vi göra nu? Oh my god! Siis mun piti laittaa se sulle hienosti, mutta ei sitten. Hienosti se menee. No oletteko tekin aina kuulluhan, kun ootte kokannu? Mikäköhän mulla oli lempari? Mulla taisi olla kyllä tota niin muffinssi. Mä en syö kahville. Mulla taisi olla muffinssi. Siihen meni aika paljon kahviin. Sulihan. Tällaista odotellaan mokkaruutuja. Sitten aletaan tekemään meidän täytettä. Tähän piti tulla nutella, mutta ei löytynyt kaupasta. Otettiin tätä hasselpähkinä kaakaolevitettä. Ja sit mä ajattelin vielä, että vois pilkkoa näitä sususnäksejä tohon päälle. Mira tuli hoitamaan tän sususnäksien pilkkomisen. Se riittää, että sä painat tälleen vaan pohjaa. Noin. Hei. Tuolin kanssa istui jääkaapin vieressä. Sabina sanoi, että on ollut ihan raskas päivä sille, että se on valmiina mennä nukkumaan. Kuoli, kun sä olet kuolemua. Nyt levitellään vielä tämä suklaalevite ja sitten laitetaan nämä meidän susupalat. Smelting. Ja testataan. Näyttää ihan superhyvältä. Smelting. Noin, tää on valmis nytte. On pakko sanoa, että kyllä tää on paremman näköinen kuin perus tota, niin mokkaruutu pelti. Mun veli kuuli sanan mokkaruutu ja ajoi heti autolla kurvas tohon pihaan. Joo, joo. No niin. Voi jengi elvyttää mut, kun täällä kurvas. Ai, tätä on elvyttää. Ei, siis tota niin kuulemma tää piirakka itsessään, tai tää mokkaruutu itse, hei! Suoraan messuun, helvetti. Tämä mokkaruutu itsessään oli kuulemma tosi hyvää, mutta sitten tämä Nutella jäi kurkkuun kiinni, niin arvosana muilta on ollut nyt, että onko se 2-5 vai 3-5? No 1-5, mutta maku on hyvä, mutta koostumus on niin perseesti ja kurkkuun kiinni, niin saa happea. Ei pysty hengittämään. Mene nyt sinne. Ota nyt se viimeinen pala. Jes, tässä oli meidän video. Toivottavasti tykkäsitte, mitä me tässä olit. Tykkäsitkö tästä päivästä? Joo, tosi kivaa. Oot saanut paljon kivoja juttuja. Ja tota niin, joo. Ja nähdään taas seuraavina pärissä. Moi moi! Moi moi!